Joo, tässä tiistai-päivä menossa ja käytiin hakemassa uusi teräketju tuohon moottorisahaan ja on noita häkkejäkin tuohon vähän tehnyt lisää ja on polttopuuhomma menossa aina pikkuhiljaa, kun ei tällä kauhean kauvaa voi olla, ettei tuu lämpöhalvausta. Siellä nyt on jo häkkejä valmiina ja lisää tästä on tulossa. Mutta välillä pitää mennä tonne verstaalle vähän viileämpää ja auringosta suojaa, niin pösilöö tekemään. Ja vaimo saa jonkun kohtauksen, se rupesi siivoamaan. Se on kokeellisen päivän siivos. Siellä se taas siivoo. Sillä nyt tuli semmonen mieliteko, että silloin sitä sitten tekee, kun se tuntuu. Mut nyt tosiaan pösössä on jarrurummu paikallaan myös jo. Ja on suurin piirtein säädettykin kohilleen, mutta äänenvaimentaja puuttuu vielä takaa. Laitan sen vasta sitten, kun on saanut noin iskarit kiinni, ne roikkuu vielä. Mutta ensin täytyy noin jarrut ilmata ja sehän koko järjestelmä nyt tyhjä. Niin toivottavasti noin etupyörien ilmanruuvit sitten aukeaa, ettei tule sitten uusi ongelma niistä. Tässä on pieni ongelma tuli tuon jarrunestesäiliön kanssa, kun se on tuolla noin syvällä. Ei siihen päässytkään tuosta purkista kaataan suoraan, mutta onneksi mulla oli aikanaan kauan sitten autokorjaamon aikana, niin ostin tämmöisen, millä niin pääsee kaataan ahtaampiinkin paikkoihin, niin sillä sen saisin ne nesteet. Ja nyt täytyy sitten ruveta laskee nesteitä läpi ja katsotaan, kuinka tässä nyt sitten saadaan tuo ilmattua. Toi on hyvä tää yhden miehen systeemi.
Sitten täytyy nuo etupyörät myös. Toivottavasti nuo ruuvit, jos sit ilman ruuvit irtoo. Pääsis tää sinne käsiksi ilman että irrottaa pyörää. Joo, etujarrujen kanssa oli siinä pikkusen. No ilmanruuvit oli toisella puolella, se oli vähän lytyssä ja toisella puolella tukossa. Niin nyt ne on kunnossa, etupääkin, ja havaitsin, että oikean puolen etupyörän laakerissa on pikkusen välystä. Täytyy katsoa, hakeeko sen niin sanotusti vikalistalle vai vaihtaa, kun se riippuu nyt asioista, mutta äänenvaimen niin puuttuu vielä takaa. Sitten noin iskarit on vielä toista päästä irti, ja toista päätä on kiristetty, mutta mä laitoin nyt pyörä paikalle, että mä saan ton. Siellä on sen verran oli olisi pitänyt vääntöä saada, että olisi saanut sen kiinni ton toisen pään, niin täytyy näillä, nyt kun pyörät tuona paikallaan, niin se onnistuu paremmin.
Pösilön taka-akselisto on nyt niinku paikallaan ja kaikki pitäisi olla siellä reilassa, mutta koeajua mä en tee vielä ennen kuin tämä oikea tuperan laakeri. Siellä on vähän välystä. Mä en tiedä kuuluuko se. Kuitenkin sen verran sitä, että vaihdetaan se suosiolla. En tiedä kuinka vaikea siinäkin taas on, mutta katsotaan eteenpäin. Haluaisin.